aluksi haluan kiittää kaikkia meidän työntekijöitämme ja tukijoitamme. Olemme tehneet ennen kaikkea positiivisen kartoituskampanjan ympäri Suomea. Meidän ei tule kääntyä oikealle eikä vasemmalle, vaan suunnata eteenpäin kohti tulevia haasteita ja yhteiskunnallisen vaikuttamisen keskustaa. Avaa kehätien tukos kaatamalla kodin putkimiesliuosta viemäriin. Mikäli toimenpide ei auta, avaa ja puhdista hajulukko. Irrota putket sekä tiivisteet irti toisistaan ja puhdista osat huolellisesti. Kokoa putket takaisin paikalleen ja varmista tiivisteiden sopiva kireys. Mikäli tämäkään toimenpide ei auta, siis eihän täältä pääse minnekään. Kutsu ammattimies paikalle. Luo 48 silmukkaa. Yhdistä renkaiksi. Jatka 10 senttimetriä suoraan. Yhdistä ensimmäinen ja 4. puikko. 24 kerrosta sileä. 15 silmukan jälkeen 2 oikea ja käänny. Neulo 7 silmukkaa. Nosta 1 neulomatta, neulo 1. Vedonnustettu silmukka neulo ja käänny.